WWF Suomi, suomalaisen luonnon ohjelmapäällikkö Petteri Tolvanen. Itämerestä tiedetään sen verran, että se on rehevöitynyt aika valtavasti viime vuosina. Minkälaisessa tilassa Itämeri tällä hetkellä on? No, Itämeri on juuri paljolti tämän rehevöitymisen takia huonossa tilassa. Että valtavat pohja-alueet on ollut hapettomana ja ajoittain tuolta valtamerestä tulevat suolapulssit hiukan parantaa sitä tilaa, mutta kaiken kaikkiaan varsin huonossa tilassa, pikkusen parantunut viime aikoina esimerkiksi veden kirkkaus, mutta silti voidaan sanoa, että varsinkin rannikkovedet on kovinkin rehevöityneitä edelleen. Millä lailla rehevöityminen ja norpat tulevat keskenään toimeen? No, norppa on tämmöinen Itämeren ikään kuin suurpeto, huippupeto, johon heijastuu tavallaan kaikki vaikutukset, mitä siellä Itämeressä on. Että silloin kun Itämeri on rehevöitynyt ja voi huonosti, niin tavallaan ja toisella se lopulta näkyy myös norpassa. Norpalle suuri uhka rehevöitymisen lisäksi ja eritoten on ilmastonmuutos. Minkälaisen uhkan tämä ilmaston lämpeneminen norpille tuo? Nimenomaan näin on, että ilmastonmuutos on norpan suuri uhka niin Itämerellä kuin Saimaallakin. Se johtuu siitä, että norppa on arktinen laji, joka on täysin sopeutunut elämään lumella ja jäällä. Se tekee pesän jään päällä olevaan lumikinokseen, ja silloin kun näitä pesäkinoksia ei ole olemassa, niin norpan poikasten kuuttien selviytyvyys on paljon huonompi kuin normaalitilanteessa. Sen lisäksi, että Tallink on mukana voimakkaasti tässä Itämeren norppia koskevassa hankkeessa, heidän uusi laivansa käy LNG-kaasulla, joka eritoten typen ja rikin osalta vähentää päästöjä merkittävästi. Miten iloinen asia tämä on norppien kannalta? Kyllä, kaikki, joka vaikuttaa positiivisesti Itämeren tilaa ja vähentää päästöjä, niin on myös norpan kannalta toki positiivinen asia.